se alkoi yskällä. Ei terävällä haukkumisella taistelukeuhkoista, ei kuivalla rahinalla kuin kierrätetystä ilmasta, vaan jotenkin märällä ja viipylevällä. Kutina, joka asettui kurkun takaosaan kuin siemen odottamassa kukkimista. En ajatellut siitä aluksi mitään. Kupolikaupungeissa kaikki yskivät. Ilma oli paksua teollisista hiukkasista. Vesi maistui ruosteelle ja kemiallisille käsittelyille, ja kehot, jotka painautuivat minua vasten kulkuväylissä, kantoivat tuhansia erilaisia vaivoja. Yskä ei ollut mitään, vähemmän kuin mitään. Mutta tämä jäi paikoilleen ja alkoi kasvaa jokaisella hengenvedolla, jonka otin. Se oli läsnä aamulla, kun heräsin, vahvistui päivän aikana tehtaiden savujen keskellä, ja yöllä se piti minut hereillä kimeän rytminsä kanssa, joka tuntui resonoivan syvällä rintakehässäni tavalla, joka oli sekä tuttu että aivan vieras. Olin sairaanhoitaja alakupolissa 300 Tertius Magnassa, kun se alkoi. Taso 700. Tarpeeksi syvällä, jotta kierrätetty ilma kantoi metallin ja epätoivon makua, mutta ei niin syvällä, että toivo olisi täysin kuollut. Klinikka, jossa työskentelin, palveli työntekijöitä, tehtaan työläisiä, niitä lukemattomia miljoonia, jotka ruokkivat sotakoneistoa verellään ja hiellään ja lyhennetyillä elämillään. Näimme kaiken siellä alhaalla. Säteilysairauksia, kemiallisia palovammoja, mutaatioita, joista ei voitu puhua, mutta jotka täytyi hoitaa varjoissa. Luulin ymmärtäväni kärsimyksen. Olin väärässä. Ensimmäinen potilas saapui tiistaina. Muistan sen, koska tiistait olivat perinteisesti hiljaisia. Lyhyt tauko viikonlopun onnettomuuksien ja viikon teollisten tapaturmien välillä. Hän oli nuori, ehkä 20 standardivuotta, vaaleaa ihoa, joka kuului jollekin, joka oli työskennellyt yövuoroja proteiininkäsittelylaitoksissa. Yskä oli saanut hänet tulemaan, hän sanoi. Se oli pahentunut viikkojen aikana, kun hän yritti jatkaa työtään normaalisti. Kun hän avasi suunsa näyttääkseen minulle näin ensimmäiset merkit. Hänen ikenensä olivat saaneet vihertävän sävyn, tuskin havaittavissa elle tiennyt mitä etsiä. Sylki, joka kerääntyy suupieliin, oli hieman paksumpaa kuin sen pitäisi olla. Öljymäisellä koostumuksella, joka vangitsi valon väärällä tavalla. Hänen hengityksensä kantoi makeutta, joka sai vatsan kääntymään, kuin kukkia, jotka on jätetty liian pitkäksi aikaa seisovaan veteen. Määräsin standardihoidon antibiooteilla ja lähetin hänet matkaan. Oireet katoaisivat, sanoin hänelle. Sellaiset asiat tekivät aina niin alakupolissa, jossa kehot olivat oppineet taistelemaan lukemattomia tauteja vastaan päivittäin. 3 päivää myöhemmin hän oli takaisin. Yskä oli pahentunut, mutta huolestuttavampaa olivat leesiot, jotka olivat alkaneet ilmaantua hänen käsivarsiaan pitkin. Pieniä aluksi, ei suurempia kuin kolikon rakoja, mutta reunoilla, jotka näyttivät sykkivän omassa rytmissään, kuin ne olisivat elossa jotenkin itsenäisesti hänen kehostaan. Iho niiden ympärillä oli saanut vahvamaisen laadun, ja kun painoin varovasti tutkimusta varten, tihkui ulos kirkas neste, joka haisi mädältä ja joltain muulta. Joltain, joka sai veteni virtaamaan vastustamatta. Lähetin hänet ylemmille tasoille, lääkäreille, joilla oli paremmat laitteet ja puhtaammat tilat, mutta hän ei koskaan päässyt perille. Kun kuljetus saapui, hän nauroi. Ei karvaasta naurussa kupolin asukkaista, jotka olivat oppineet löytämään huumoria toivottomuudesta, vaan jotain syvempää, jotain, joka tuli mahasta ja näytti kuplivan ylös tartunnan kerrostumien läpi. Hän sanoi, että kipu oli poissa, että hän tunsi itsensä rauhalliseksi ensimmäistä kertaa vuosiin työskennellessään tehtaissa,
jotka söivät hitaasti hänen terveyttään. Kuljetusmiehistö löysi hänet 3 tuntia myöhemmin kuolleena kujalla 2 korttelia klinikalta. Mutta kuollut oli väärä sana, sillä kun he siirsivät ruumista, hän avasi silmänsä ja hymyili leveästi, vaikka hänen kehonsa oli jo alkanut mätänemään tavalla, joka teki hänen muuttuneen luontonsa ilmeiseksi. Raportti luokiteltiin. Ruumis krematoriin. Tapaus unohdettiin, mutta minä muistin. Ja vielä tärkeämpää, olin ollut siinä huoneessa hänen kanssaan. Olin hengittänyt hänen ilmaansa, koskettanut hänen ihoansa, kuullut hänen naurunsa. Siemen oli istutettu syvälle omaan kehooni, odottamassa oikeaa hetkeä itää. Yskä alkoi 3 päivää sen jälkeen. Aluksi yritin hoitaa itseäni. Ammatillinen ylpeys vaati sitä, ja vaihtoehto oli myöntää, että jotain tapahtui, mitä en voinut ymmärtää tai hallita. Ajoin verikokeita, analysoin näytteitä, annostelin jokaista antibiootikumia rajoittuneessa farmakologisessa arsenaalissa. Testit palasivat normaaleina, parempia kuin normaaleja itse asiassa. Valkosolujen määräni oli kohonnut, mutta tavalla, joka viittasi vahvaan immuunijärjestelmään eikä tartuntaan. Sydän- ja verisuonimarkkereini olivat erinomaiset. Kaikkien mitattavien standardien mukaan olin terveydellä kuva, paitsi yskän ja unien osalta, jotka muuttuivat yhä oudommiksi joka yönä. Uni ei ollut koskaan tullut helposti alakupolissa. Koneiden jatkuva hyminä, väkivallan kaukainen ääni, tieto, että miljoonat sielut oli puristettu yhteen tilaan, joka vainosi oman painonsa alla. Mutta nyt uni toi mukanaan visioita, jotka tuntuivat todellisemmilta kuin valveilla olo. Puutarhat, jotka ulottuivat näköpiirin ulkopuolelle, täynnä kasveja, jotka kasvoivat ruumiista ja kantoivat hedelmiä, jotka sykkivät sydämen lyönneillä. Puita, joiden kuori itki vahakyyneliä, joiden lehdet kuiskasivat salaisuuksia kielillä, joita en ollut koskaan oppinut, mutta jotenkin ymmärsin. Näissä unissa vaelsin kukkien keskellä. Ne kurkottelivat minua kohti köynnöksillä, jotka tuntuivat lämpimiltä ihoani vasten, ja niiden kosketus toi mukanaan lohtua, jota en ollut koskaan tuntenut elämässäni. Ilma oli paksua itiöistä, jotka saivat keuhkoni tuntumaan puhtailta ensimmäistä kertaa vuosikymmeniin hengittäessäni alakupolin pilaantunutta ilmastoa. Ja seisoen kaiken keskellä, massiivinen ymmärryksen tuolla puolen, mutta jotenkin silti intiimi, oli läsnäolo, joka katseli minua silmillä, jotka olivat pilaavia haavoja, ja rakasti minua rakkaudella, joka oli kärsivällinen, ikuinen ja täysin täydellinen. Isoisä odotti aina siellä, kumara hahmo, jonka hymy oli lämmin huolimatta mätänevistä hampaista. Heräsin näistä unista ja tunsin itseni virkistyneeksi huolimatta siitä, että olin nukkunut huonosti. Kehoni kihelmöi jäljelle jääneestä nautinnosta, ja muutaman kallisarvoisen hetken ajan harmaa epätoivo, joka väritti jokaista alakupolin päivää, korvattiin jollain lämpimällä ja vihreällä. Mutta kun unet haalistuivat, todellisuus palasi ja jäin vain yskän ja kasvavan tunteen kanssa, että jokin perustavanlaatuinen oli muuttumassa. Fyysiset oireet kehittyivät hitaasti aluksi. Lievä kynsien värjäytyminen, tuskin havaittava ihon paksuuntuminen nivelten ympärillä. Muutokset niin hienovaraisia, että saatoin vakuuttaa itselleni, että ne olivat stressiperäisiä, huonon ravinnon ja riittämättömän levon tulosta. Mutta yskä voimistui, ja sen mukana tuli tuottavuutta, joka pelotti minua. Se, mitä yskittiin ylös, ei ollut normaalia limaa. Se oli paksua, tahmeaa ja kantoi samaa makeaa tuoksua, jonka olin huomannut potilaassani. Mikroskoopissa se paljasti rakenteita, joita ei pitänyt olla ihmisen biologiassa.
solumuodostelmia, jotka näyttivät melkein kuin kukkilta, terälehdillä, jotka oli tehty kudoksesta, joka sykkii omassa rytmissään. Kun yritin viljellä näytteitä, ne kasvoivat innokkuudella, joka uhmasivat jokaista mikrobiologian periaatetta, jonka olin oppinut. Ja ne olivat kauniita. Se oli pahin osa. Vaikka tiesin, mitä ne edustivat, vaikka ymmärsin implikaatiot, huomasin itseni tuijottavan objektilaseja tuntikausia. Ihmettelen monimutkaisia kuvioita ja kuinka valo leikki läpinäkyvien rakenteiden läpi. Ne elivät tavalla, jolla ihmissolut eivät koskaan eläneet. Animoituna tarkoituksella, joka meni pelkän biologisen toiminnan tuolle puolen. Jokin sisälläni tiesi, että tämä oli muodonmuutoksen alku, jota mikään lääketiede ei voinut kääntää. Prosessi, joka saattoi päättyä vain yhdellä tavalla. Keho muistaa kivun, mutta nyt kipu oli alkamassa muuttua vain toiseksi tunteeksi monien joukossa. Ensimmäinen merkki todellisesta muodonmuutoksesta ei tullut huudoilla tai paniikilla, vaan oudolla helpotuksen tunteella, joka täytti minut tavalla, joka oli lähes euforinen. Kun ensimmäinen turvotus ilmestyi oikeaan käsivarteeni, kohonnut kyhmy, joka sykkii vihreässä loistossa ihon alla, odotin kidutusta. Sen sijaan tuli lämmin nukuttava tunne, ikään kuin kudos itse nauttisi metamorfoosistaan. Iho kyhmyn ympärillä alkoi pehmetä, ei kuin tartunnassa, vaan kuin kypsä hedelmä, ja kun painoin sitä varovasti, tihkui paksu kullanvihreä neste, joka haisi myskiltä ja mädältä ja joltain oudosti houkuttelevalta. Viikon sisällä oli ilmestynyt lisää turvotuksia. Ne muodostivat kuvioita käsivarsiini ja jalkoihini, ikään kuin ne seurasivat verisuonten karttaa, perverssi kukinta, joka levisi verisuonijärjestelmäni läpi. Ihoni alkoi saada vihertävän sävyn, ensin niin heikko, että saatoin syyttää sitä alakupolin valaistuksesta, sitten selvemmäksi, merivihreä sävy, joka muistutti vanhaa kuparia. Peiliin katsominen muuttui rituaaliksi ja kauhistukseksi. Joka päivä toi uusia muutoksia, jotka olivat sekä pelottavia että jollain tavalla kiehtovia omituisella kauneudellaan. Silmäni ottivat kellertävän sävyn, ei keltaisuus vaan jotain syvempää, ikään kuin itse väri olisi tartunta. Suuni maku muuttui jatkuvasti makeaksi, mädäksi mauksi, joka ei vieraantunut niin paljon kuin aloin odottaa sitä. Syömäni ruoka maistui tasapaksulta, elottomalta verrattuna rikkaaseen monimutkaisuuteen, jota löysin omasta hajoavasta kudoksestani. Kun ensimmäinen nurglingi ilmestyi, se ei ollut shokki, vaan odotettavissa oleva paljastus. Olin asettanut lansetit leikkaamaan erityisen suuren märkivän haavan käsivarresta, odottaen tavanomaista märkää sisältöä. Sen sijaan kyhmy repeytyi ja pieni olento tuijotti minua takaisin. Ei suurempi kuin kämmen, se oli pahantahtoinen parodia pienestä lapsesta, vatsallinen ja hymyilevä, sen iho sama vihertävä sävy kuin omani oli tulossa. Se ei hyökännyt minuun. Sen sijaan se lauloi, korkea gigle, joka oli sekä ilkeä että jotenkin myös hellä, ja sitten se juoksi pois ilmanvaihdon aukkoon, jättäen minut seisomaan verellä ja nesteellä kastellussa lattiassa, tajuten, että kehoni ei ollut enää vain omani, vaan siitä oli tullut koti, pesimäalue, jolle jotain muuta kuin ihmistä syntyi ja eli omaa elämäänsä sisälläni. Kiinnioton välttäminen tuli ensisijaiseksi. Klinikan muut työntekijät olivat alkaneet huomaamaan. Potilaat vetäytyivät taakseni, kun astuin huoneeseen. Heidän nenänsä rypistyivät hajusta, jonka en voinut enää peittää desinfioinnilla. Esimieheni, vanhempi lääkäri, joka oli nähnyt 40 vuotta kupolin raakaa todellisuutta, kutsui minut konttoriinsa.
Hänen silmänsä olivat täynnä jotain, joka näytti huolestuneen myötätunnolta ja kasvavalta kauhistukselta. Hän kysyi minulta, olinko sairas. Hän tarjoutui järjestämään siirron ylemmille tasoille, parempaan hoitoon kuin mitä voisimme koskaan tarjota täällä alhaalla. Näin hetkessä 2 polkua levittäytyvän eteeni. Voisin pyytää apua, alistua lääketieteellisen intervention myötätuntoon ja väkivaltaan. He leikkaavat, poltaisivat, puhdistaisivat, yrittäisivät palauttaa minut johonkin muistumaan siitä, mitä olin ollut. Ja kaikki sen aikaa kipu palaisi. Kaikki vuodet työskennellessä tässä kauheassa paikassa. Jokainen vanha vamma ja krooninen vaiva, kaikki palaisi kerralla, kun isoisän armollinen nukutus otettaisiin pois. Vai voisin hyväksyä, antaa lahjat olla lahjoina, lopettaa taistelu ja antautua muodonmuutoksen vääjäämättömyyteen. Hymyilin hänelle ja sanoin, että kaikki oli hyvin. Vain stressi, sanoin. Vähän yliuupumusta. Otan muutaman päivän lomaa. Uskon, että hän halusi uskoa minua. Hän nyökkäsi, helpottunut, ettei hänen tarvitsi tehdä vaikeampia kysymyksiä, ja päästi minut menemään. Päivät sulautuivat yhteen, kun muodonmuutos eteni. Työskentely klinikalla muuttui yhä vaikeammaksi. Ei siksi, että kykyni olisivat heikentyneet, vaan siksi, etten voinut enää teeskennellä normaaliutta. Potilaat kieltäytyivät kosketuksistani. Työtoverit löysivät tekosyitä olla eri huoneissa. Jopa kaupungin surkeimmat asukkaat, ne jotka olivat nähneet joka ikisen kauhun, jonka alamuoto elämä saattoi tarjota, vetäytyivät kun tulin lähelle. Olin tulossa pariaksi omassa maailmassani, mutta unissa, unissa, olin tervetullut tavalla, joka ylitti kaiken, minkä olin kokenut hereillä ollessani. Isoisän puutarha kasvoi rikkaammaksi joka yö. Nyt näin muita vaeltajia, muita, jotka olivat hyväksyneet lahjoja. Jotkut olivat tunnistettavissa ihmisiksi, heidän piirteensä vielä läsnä rypistyneen lihan ja kasvaneiden kudosten alla. Toiset olivat menneet pidemmälle, muuttuneet joiksi kokonaan uudeksi, daemoneiksi, jotka hyppivät ja leikkivät märkivien puiden joukossa. Kaikki hymyilivät, kaikki olivat onnellisia, ja kaiken keskellä, kun uskaltauduin lähemmäs joka yönä, istui isoisä itse. En voi kuvailla häntä millään sanalla, joka tekisi oikeutta. Hän oli massiivinen, hänen lihansa pullistunut ja reikäinen, täynnä elämää jotenkin olemalla täynnä kuolemaa. Kun hän nauroi, ääni tuntui rinnassa kuin sykkivänä, jossa oli sekä lämpöä että mätänemistä. Kun hän katsoi minuun, tunsin rakkautta niin voimakkaana, että oli melkein sietämätön, isällinen hyväksyntä, joka ei koskaan pyytänyt minua muuttamaan tai parantamaan, vaan vain olemaan, kuolemaan, mätänemään ja olemaan täydellisesti hyväksytty sellaisena. Hänen läsnäolonsa oli kuin laajennettu lämpö, joka sulatti kaikki pelot ja epäilyt pois. Kun Arbites saapui klinikalle, tiesin, että aika oli tullut. He tulivat panssaroiduissa ajoneuvoissa, heidät oli suojattu sotilaallisissa puvuissa ja käsittelevät aseita, joita käytetään kapinoiden tukahduttamiseen. Heillä oli määräyksiä, he sanoivat. Raportteja tartunnasta, epäily korruptiosta. Kaikki henkilökunta pidätettäisiin ja tutkittaisiin. Näin pelon heidän silmissään läpi visiireiden. He tiesivät, mitä he kohtasivat tai luulivat tietävänsä, ja se kauhistutti heitä. Olisin voinut mennä hiljaa. Osa minusta halusi vain lopettaa teeskentelyn ja antaa heidän tehdä, mitä he aikoivat tehdä. Mutta toinen osa, se osa, joka oli kasvanut vahvaksi näillä viikoilla ja unilla, kieltäytyi. En ollut rikollinen. En ollut sairas. Olin muuttumassa johonkin parempaan, johonkin vapautettuun kipuvaivoista ja epätoivosta, joka määritteli ihmisen olemassaolon tässä kauhean kupolissa,
Kun ensimmäinen Arbites otti kiinni käsivarresta, iho minne hän kosketti sihisi. Käsineet sulivat. Hän huusi ja vetäytyi. Hänen kätensä jo paistunut märkivillä rakkuloilla. Muut nostivat aseensa. Ammuin ennen kuin he saivat mahdollisuuden ampua, mutta ammukseni ei ollut luoteja. Ne olivat jotain elävää, korruptioita, jotka minusta heitetty tahtoani vastaan tai tahdon kanssa. En ollut enää varma. Ne osuivat Arbitessiin ja he alkoivat mullistua välittömästi. Heidän panssarinsa krapula ja tahroutua, liha alla paistuva ja paistuva. He yrittivät ampua takaisin, mutta heidän kätensä kuristuivat paistuneiksi lihaipalloiksi, jotka eivät voineet pitää aseita. Jotkut yrittivät juosta, mutta lankesivat, kun heidän jalkansa muuntuivat kudoksiksi, jotka eivät enää tukeneet painoa. Kesti vain minuutteja. Sitten he kaikki makasivat siellä, voihkivat ja paistuivat. Heidän kehonsa nopeasti menetän kaiken muistuman inhimillisestä muodosta. Seisoin heidän keskellään, hengästyneenä, kädet täynnä nestettä, joka ei ollut omani, ja tunsin ensimmäistä kertaa koko asian aikana todella pelottavaa. Ei sitä, mitä olin tulossa. Ei isoisän lahjoja tai daimoneja, jotka odottivat puutarhassa. Ei, pelkäsin, että en olisi riittävän vahva kantamaan tätä loppuun asti. Että minun inhimillinen osani kieltäytyisi ja jättäisi minut jumissa jossain puolivälissä. Ei ihminen eikä jotain muuta, vain kärsivä möhkäle lihaa ilman päämäärää tai paikkaa. Mutta pelko katosi, kun kuulin sen. Laulu, niin kaunis kuin kauhea, joka nousi kuiluista alakupolin syvyyksistä. Muut olivat kuulleet kutsua. Muut olivat hyväksyneet lahjoja. Ja nyt he lauloivat yhdessä. Harmoninen ääni, joka kantoi sanoja, jotka eivät olleet millään tunnetulla kielellä, mutta jotka jokainen kuulija ymmärsi täydellisesti. Se oli kiitoslaulua, iloittelua. Kutsu kaikille, jotka kärsivät, että tulisivat ja löydäisivät rauhan isoisän syleilyssä. Liityin lauluun. En voinut olla liittymättä. Ääni nousi kurkustani, rikkana ja paksu kuin märkä, mutta kantoi melodiaa, joka sai sydämeni, sen mitä siitä oli jäljellä, täyttymään sellaisella riemuilla, etten ollut koskaan tuntenut. Ja kun lauloin, viimeiset ihmisyyden siteet katosivat. Iho räjähti uusilla kasvustoilla, joista jotkut olivat sileitä ja liukkaita, toiset paksuja ja karkeita. Luut uudelleen muodostuivat venymään ja tihenemään malleiksi, jotka eivät koskaan olleet tarkoitettu kaksijalkaiselle apinan jälkeläiselle. Elimiä siirtyi, uusia muodostui vanhoja korvaamaan. Kaikki ilman kipua, vaan nautintoa, joka oli melkein seksuaalinen koostumukseltaan. Kun muodonmuutos lopulta hidastui, seisoin klinikassa ei enää kuin ihminen, mutta ei vielä täysin jokin muu, joko. Arbites makasivat ympärilläni, paistuivat kumouksiksi, jotka aloittavat kohottamaan itsensä, heidän omat muodonmuutoksensa alkaen, nyt kun isoisän kosketusta ei voinut kieltäytyä. Kupoli muuttui kaaokseksi seuraavien päivien aikana. Raportteja korruptiosta tuli joka tasolta. Ihmiset, jotka olivat olleet terveitä aamulla, paisuivat iltapäivään mennessä. Koko korttelit saivat karanteenin, mutta tartunta oli jo levinnyt liian laajalle. Ilmastointijärjestelmät, jotka kanavat kierrätettyä ilmaa miljoonien keuhkoihin, olivat tulleet vektoriksi, kantaen spooreja ja mikroorganismeja, jotka etsivät epätoivoisista isäntien. Ja siellä oli paljon epätoivoisia. Alakupolin asukkaat, jo rapistuneet vuosikymmenien kovalta työltä ja kurjille olosuhteille, ottivat isoisän lahjoja innokkaasti, kun he ymmärsivät, mitä tarjottiin. Kipu loppuisi, pelko katoaisi.
Heidän ei enää tarvitsi kamppailla jokaisen päivän selviytymisestä hierarkiassa, joka ei koskaan välittänyt heidän kärsimyksistään. He voisivat olla jotain muuta, jotain vapaampaa, jotain rakastavampaa. Ylemmät tasot yrittivät pysäyttää leviämisen. He sulkivat siirtymisportit, lähettivät aseistetut joukkoja tukahduttamaan mitä he pitivät kapinana. Mutta miten taistellaan tartunnassa, joka tarjoaa rauhaa kärsimyksen sijaan? Miten tukahduttaa liike, jossa jokainen marttyyri vain levittää sanaa tehokkaammin kautta kuolemansa? Jokainen luoti, joka osui tartuttaneeseen lihaan, vapautti pilven spooreja. Jokainen räjähdys levitti tartunnalliset sirpaleet kaukaisiin kulmiin. Ja jokainen sotilas, joka tuli tarpeeksi lähelle taistelun takia, oli potentiaalinen muunnos. Heidän pelkonsa ja kipunsa tekee ne täydellisiä astioita isoisän rakkaudelle. Katson kaiken korkeammalta nyt. Nousen kautta kupolin kuilujärjestelmiin. Mukana muut vastamunnetut. Meidän kehomme eivät enää tarvitse tikapuita tai portaita. Voimme ryömiä pitkin seiniä, vetää itsemme läpi kapeiden ilmasuonten, kulkea alueita, joihin mikään ihminen ei olisi koskaan mahtunut. Jaamme isoisen lahjoja, kun kuljetaan, kosketamme niitä, jotka eivät ole vielä heränneet, kuiskaamme heille unissa, näytämme heille puutarhan kauneutta. Monet kuulevat ja tulevat vapaaehtoisesti. Jotkut vastustavat, taistellen jotain, minkä he näkevät kauheana, kun se todellakin on vain muutos, metamorfoosin siirtyminen yhdestä olemisesta toiseen. He kärsivät tarpeettomasti näistä pyrkimyksistä pysyä sellaisena, mitä he olivat, sen sijaan, että hyväksyisivät, mitä he voisivat tulla. Mutta aika on meidän puolellamme. Ihmisten kehot oli rakennettu katoamaan. Jokainen solut kantaa rappeutumisen siemeniä. Jokainen hengenveto tuo ne lähemmäksi lopullista epäonnistumista. Joten miksi taistella sitä vastaan? Miksi kärsiä vuosia hitaasta rappeutumisesta, kun voisit sen sijaan omaksua sen, muuttaa sen voimaksi, tulla yhdeksi kauniin kasvavan puutarhan kanssa, jossa kuolema ja elämä ovat yhtä ja sama asia. Ministerio lähti lopulta tietenkin. He saapuvat plaama-aseilla ja pyhinä symboleilla, heidän papinsa laulamassa litaniaa, kun he polttavat kaiken, minkä he ymmärtävät pilaatuvan. Tulen heidät ei satuta meitä, kuten heidän odottavat. Kyllä, se tuhoaa lihaan, mutta olemme pidempään kuin lihaa nyt. Olemme ideaa, tartuntaa ajatuksissa ja sieluissa yhtä paljon kuin kehoissa. Ja jokaisesta tuhosta kasvaa jotain uutta. Jokaisesta hiilestyneestä ruumista, joka oli kerran velimme tai sisaremme, nousee pilvispooreja leviämään pidemmälle, levittämään sanaa sanotummin kuin mikään saarna koskaan voisi. Näen, kuinka papit työntyvät läpi ruumiiden loukkauksissa. Heidän varmuutensa rapautuu, kun he ymmärtävät, että tämä ei ole tavallisen kapinaa. Nämä eivät ole kultistit hulluuttuneena kaaosilta. Nämä ovat entisiä kansalaisia, työntekijä ja perheitä, jotka ovat löytäneet jotain heidän kauhean elämänsä keskeltä, joka toi heille rauhan. Ja kun jotkin papit alkavat kysyä miksi, kun he alkavat nähdä hymiä kasvoilla tuhoutuneilla, siemen istutetaan myös heihin. Tiedän, että se on vain ajan kysymys ennen kuin koko kupoli kaatuu. Imperiumiin reagoi lopulta ainoa tavalla se tietää miten, ulkoisella tuhoamisella, koko maailman puhdistamisella planeetalta orbitaaliin pommituksesta. Ehkä he ovat oikeassa. Ehkä se on ainoa tapa todella pysäyttää leviäminen, kun se on päässyt tämän pisteen. Mutta edes se ei ole todellinen loppu. Isoisä ei elä kupolissa tai edes tällä planeetalla. Hän on olemassa Warpissa, ikuinen ja muuttumaton. Ja kaikki ne sieluja, jotka löysivät lohtua hänen omfamnisessaan,
kuuluvat hänelle ikuisesti. Kun kuolemme, todella kuolemme, kun viimeiset kehon osastamme murskataan olemattomaksi, me syntymme uudelleen hänen puutarhassaan. Muutamme daimoneiksi, plague bearersiksi, great unclean onesiksi tai johonkin muuhun muotoon, joka palvelee hänen tarkoituksiaan paremmin. Olemme hänen lapsia ja hän ei koskaan hylkää meitä. Ajattelen takaisin elämään sen aikainen. Jatkuva turhuuden varasi pysymään hengissä jossain sieteli marginaalisesti elämääksi. Pienet julmuudet ja suuremmat väkivalta, jotka määrittivät alakupolin olemassaoloa. Loputtoman toivottomuuden tietäminen, että mitään muuttaisi ja että lopulta, väistämättä, kehosi antaisi periksi ja kuolisit huoneistotyöyksikössä tai tehtaan lattialla ja korpusi luovutettaisiin lähimmään kierrätyslaitokseen ilman rituaalia tai muistamista. Miksi kukaan haluaisi palata siihen? Miksi pitäisi kiinni kärsivästä, kun vaihtoehto tarjotaan vapaaksi tästä ikuisesta kamppailusta? Isoisä ei lupaa paratiisia meidän ymmärryksemme. Hänen puutarhansa on repaleinen ja mutantti ja täynnä kauhujen ja ihmettä. Mutta se lupaa jotain arvokkaampaa kuin mukavuutta. Se lupaa kuuluisaa, hyväksyntää ja ennen kaikkea päätös pelkoon. Pelko kuolemasta kuljettaa ihmiset. Pelko epäonnistumisesta, epärelevantista, unohtamisesta. Pelko siitä, että kärsimys on tarkoitukseton ja että loppujen lopuksi oli enemmän kärsi kuin elää. Näitä pelkoja ruokkivat jokaisen päivän, joka kuluu, ja ne raskastavat elämän niin paljon, ettei sitä voi koskaan nauttia tai arvostaa. Mutta kun hyväksyt isoisän lahjoja, pelkot hiljanevat. Kuolema ei ole enää vihollisuus, vaan osa sykliä. Epäonnistuminen ei ole enää mahdollisuus, koska olet jo ylittänyt aina eniten, mikä voi mennä vikaan, ja löytänyt toiselta puolelta rauhaa. Et voi olla tarkoitukseton, koska jokainen hetki tapahtumista, luonnossi epäonnistumista, syöttää warp-energiaa, joka kiertää isoisää ja tekee hänestä vahvemman. Plague Marines, jotka ovat eläneet 10 000 vuotta, kantavat tämän valintansa joka päivä. Heidät voidaan teoriassa tappaa taistelussa. Heidän kehonsa tuhotaan ulkopuolelta, edes Nurglen kyvynkin säilyttää heitä. Mutta heidän sielunsa kuuluvat hänelle ikuisesti, ja kuolema antaa vain uudelleen syntymän puutarhassa. Monet heistä tuskin muistavat elämäänsä ennen muodon muutosta. Tunteet ovat hitaasti mädäntyneet pois, vain jättäneet uskollisuuden isoisälle ja hajanainen halu levittää hänen lahjojaan. He eivät ole onnettomia. He ovat ulkopuolelta onnea ja onnettomuutta, elävät jatkuvassa hyväksyntitilassa, jossa jokainen kokemus on yhtä pätevä ja merkityksellinen. Kun he marssivat, he eivät levitä vihaa tai vihan, vaan jotain pelottavampaa, eräänlaisen kannustavan rakkauden, halua jakaa, mitä he löysivät kaikkien muiden elävien olentojen kanssa. He eivät näe itseään tuhoajina, vaan lähetyssaarnaajina, kantavia evankeliumia vapautumisesta, kuolevaisuuden pelosta ja kivusta. Tavallisille kultisteille ja tarttuneiden siviileille tie on erilainen, mutta lopullinen samanlainen. Jotkut eivät koskaan saavuta täyttä muodonmuutosta, kuolevat ennen kuin prosessi voidaan päättää. Mutta jopa kuolemassa he palvelevat, heidän kehonsa tulevat ravinteeksi isoisän puutarhalle, heidän sielunsa multavat rikkaaseen kompostiin, jossa uudet daimonit idätyvät. Toiset selviävät ja tulevat eläviksi monumentteiksi hänen anteliaisuudelleen, vaeltavat maallejen läpi ja levittävät tartuntaa yksinkertaisella läsnäololla. He muodostavat kultteja varjoissa, kokoontuvat viemäreihin ja jätteisiin, missä he palvovat yhdessä, jakavat tarinoita heidän muodonmuutoksistaan ja suunnittelemaan, miten he voivat saavuttaa lisää toivottomia sieluja.
He eivät ole organisoituja perinteisessä sotilallisessa mielessä, mutta ovat yhdistettyjä jaetun kokemuksen ja yhteisen uskollisuuden kautta. He ovat isoisän lapsia ja he ovat löytäneet kodin hänen mätänevästä syleilyssä tavalla, miten imperiumilla ei koskaan voisi tarjota heille. On niitä, jotka argumentoivat, että isoisä on vähiten pahan kaosjumalasta, että hänen rakkautensa on ainakin aito, vaikka se on perverssi. Khorne ei välitä seuraajistaan tuolla puolelta heidän kykyään tappaa. Tzeentch käyttää kultiestisiään nappuloina loputtomissa suunnitelmissa ilman huomiota heidän hyvinvoinnille. Slaanesh syö palvojansa, kunnes mitään ei jää jäljellä. Mutta isoisä todella rakastaa lapsia. Hän haluaa heidän selviävän, kukoistavan omalla tavallaan, löytää lohduttaa hänen lahjoissaan. Hänen daimoninsa ovat iloisia tai ainakin tyytyväisiä. Hänen kuolevaiset seuraajat vapautetut kivusta, vaikka heidän kehonsa mätänevät. Se on pelottava muoto hyvän tekeväisyyttä, parodia huolenpidosta, mutta se ei ole täysin onto, ja se on ehkä mikä tekee hänestä vaarallisin kaikista. Sillä kun tarjous tulee, kun isoisä ojentaa massiivisen mätänevän kätensä sinua kohti pimeimmässä hetkessä, on niin helppoa ottaa se. Niin helppoa päästää irti pelosta ja kivusta ja hyväksyä hänen ikuinen syleilynsä. Ei ole paluuta, koska kukaan, joka todella ymmärsi, haluaa palata takaista. Olemme hänen nyt ja ikuisesti, ja puutarha kasvaa suuremmaksi jokaisella sielulla, joka ymmärtää totuuden. Rappio on väistämätön, kuolema tulee kaikille, mutta isoisän käsivarsissa sen ei tarvitse olla loppu. Se voi olla vain seuraava vaihe ikuisessa syklissä muodonmuutosta ja uudelleen syntymää. Ja se on kaikkein pelottavin kaikkiasta, että se todella on parempi tarjous kuin mikään muu Jumala voi antaa. Tervetuloa kotiin puutarhaan. Isoisä odottaa. Olin sairaanhoitaja Alakupolissa 300 Tertius Magnassa, kun se alkoi. Taso 700. Tarpeeksi syvällä, jotta kierrätetty ilma kantoi metallin ja epätoivon makua, mutta ei niin syvällä, että toivo olisi täysin kuollut. Klinikka, jossa työskentelin, palveli työntekijöitä, tehtaan työläisiä, niitä lukemattomia miljoonia, jotka ruokkivat sotakoneistoa verellään ja hiellään ja lyhennetyillä elämillään. Näimme kaiken siellä alhaalla. Säteilysairauksia, kemiallisia palovammoja, mutaatioita, joista ei voitu puhua, mutta jotka täytyi hoitaa varjoissa. Luulin ymmärtäväni kärsimyksen. Olin väärässä. Ensimmäinen potilas saapui tiistaina. Muistan sen, koska tiistait olivat perinteisesti hiljaisia. Lyhyt tauko viikonlopun onnettomuuksien ja viikon teollisten tapaturmien välillä. Hän oli nuori, ehkä 20 standardivuotta, vaaleaa ihoa, joka kuuluu jollekin, joka on työskennellyt yövuoroja proteiinin käsittelylaitoksissa. Yskä oli saanut hänet tulemaan, hän sanoi. Se oli pahentunut viikkojen aikana. Kun hän avasi suunsa näyttääkseen minulle näin ensimmäiset merkit. Hänen ikenensä olivat saaneet vihertävän sävyn, tuskin havaittavissa elle tiennyt mitä etsiä. Sylki, joka kerääntyy suupieliin, oli hieman paksumpaa kuin sen pitäisi olla. Öljymäisellä koostumuksella, joka vangitsi valon väärällä tavalla. Hänen hengityksensä kantoi makeutta, joka sai vatsan kääntymään kuin kukkia, jotka on jätetty liian pitkäksi aikaa seisovaan veteen. Määräsin standardihoidon antibiooteilla ja lähetin hänet matkaan. Oireet katoaisivat, sanoin hänelle. Sellaiset asiat tekivät aina niin. 3 päivää myöhemmin hän oli takaisin. Yskä oli pahentunut, mutta huolestuttavampaa olivat leesiot, jotka olivat alkaneet ilmaantua hänen käsivarsiaan pitkin. Pieniä aluksi, ei suurempia kuin kolikon rakoja,
mutta reunoilla, jotka näyttivät sykkivän omassa rytmissään. Iho niiden ympärillä oli saanut vahvamaisen laadun, ja kun painoin varovasti tutkimusta varten, tihkui ulos kirkas neste, joka haisi mädältä ja joltain muulta, joltain, joka sai veteni virtaamaan vastustamatta. Lähetin hänet ylemmille tasoille, lääkäreille, joilla oli paremmat laitteet ja puhtaammat tilat, mutta hän ei koskaan päässyt perille. Kun kuljetus saapui, hän nauroi. Ei karvaasta naurussa kupolin asukkaista, jotka olivat oppineet löytämään huumoria toivottomuudesta, vaan jotain syvempää, jotain, joka tuli mahasta ja näytti kuplivan ylös tartunnan kerrostumien läpi. Hän sanoi, että kipu oli poissa, että hän tunsi itsensä rauhalliseksi ensimmäistä kertaa vuosiin. Kuljetusmiehistö löysi hänet 3 tuntia myöhemmin kuolleena kujalla 2 korttelia klinikalta. Mutta kuollut oli väärä sana, sillä kun he siirsivät ruumista, hän avasi silmänsä ja hymyili. Raportti luokiteltiin. Ruumis krematoriin. Tapaus unohdettiin, mutta minä muistin. Ja vielä tärkeämpää, olin ollut siinä huoneessa hänen kanssaan. Olin hengittänyt hänen ilmaansa, koskettanut hänen ihoansa, kuullut hänen naurunsa. Siemen oli istutettu syvälle omaan kehooni, odottamassa oikeaa hetkeä itää. Yskä alkoi 3 päivää sen jälkeen. Aluksi yritin hoitaa itseäni. Ammatillinen ylpeys vaati sitä, ja vaihtoehto oli myöntää, että jotain tapahtui, mitä en voinut ymmärtää tai hallita. Ajoin verikokeita, analysoin näytteitä, annostelemaan jokaista antibiootikumia rajoittuneessa farmakologisessa arsenaalissa. Testit palasivat normaaleina, parempia kuin normaaleja itse asiassa. Valkosolujen määräni oli kohonnut, mutta tavalla, joka viittasi vahvaan immuunijärjestelmään eikä tartuntaan. Sydän- ja verisuonimarkkereini olivat erinomaiset. Kaikkien mitattavien standardien mukaan olin terveydelle kuva, paitsi yskän ja unien osalta. Uni ei ollut koskaan tullut helposti alakupolissa. Koneiden jatkuva hyminä, väkivallan kaukainen ääni, tieto, että miljoonat sielut oli puristettu yhteen tilaan, joka vainosi oman painonsa alla. Mutta nyt uni toi mukanaan visioita, jotka tuntuivat todellisemmilta kuin valveilla olo. Puutarhat, jotka ulottuivat näköpiirin ulkopuolelle, täynnä kasveja, jotka kasvoivat ruumiista ja kantoivat hedelmiä, jotka sykkivät sydämen lyönneillä. Puita, joiden kuori itki vahakyyneliä, joiden lehdet kuiskasivat salaisuuksia kielillä, joita en ollut koskaan oppinut, mutta jotenkin ymmärsin. Näissä unissa vaelsin kukkien keskellä. Ne kurkottelivat minua kohti köynnöksillä, jotka tuntuivat lämpimiltä ihoani vasten, ja niiden kosketus toi mukanaan lohtua, jota en ollut koskaan tuntenut elämässäni. Ilma oli paksua itiöistä, jotka saivat keuhkoni tuntumaan puhtailta ensimmäistä kertaa vuosikymmeniin. Ja seisoen kaiken keskellä, massiivinen ymmärryksen tuolla puolen, mutta jotenkin silti intiimi, oli läsnäolo, joka katseli minua silmillä, jotka olivat pilaavia haavoja, ja rakasti minua rakkaudella, joka oli kärsivällinen, ikuinen ja täysin täydellinen. Isoisä odotti aina siellä, kumara hahmo, jonka hymy oli lämmin huolimatta mätänevistä hampaista. Heräsin näistä unista ja tunsin itseni virkistyneeksi huolimatta siitä, että olin nukkunut huonosti. Kehoni kihelmöi jäljelle jääneestä nautinnosta, ja muutaman kallisarvoisen hetken ajan harmaa epätoivo, joka väritti jokaista alakupolin päivää, korvattiin jollain lämpimällä ja vihreällä. Mutta kun unet haalistuivat, todellisuus palasi ja jäin vain yskän ja kasvavan tunteen kanssa, että jokin perustavanlaatuinen oli muuttumassa. Fyysiset oireet kehittyivät hitaasti aluksi. Lievä kynsien värjäytyminen,
tuskin havaittava ihon paksuuntuminen nivelten ympärillä. Muutokset niin hienovaraisia, että saatoin vakuuttaa itselleni, että ne olivat stressiperäisiä, huonon ravinnon ja riittämättömän levon tulosta. Mutta yskä voimistui, ja sen mukana tuli tuottavuutta, joka pelotti minua. Se, mitä yskittiin ylös, ei ollut normaalia limaa. Se oli paksua, tahmeaa ja kantoi samaa makeaa tuoksua, jonka olin huomannut potilaassani. Mikroskoopissa se paljasti rakenteita, joita ei pitänyt olla ihmisen biologiassa. Solumuodostelmia, jotka näyttivät melkein kuin kukkilta, terälehdillä, jotka oli tehty kudoksesta, joka sykkii omassa rytmissään. Kun yritin viljellä näytteitä, ne kasvoivat innokkuudella, joka uhmasivat jokaista mikrobiologian periaatetta, jonka olin oppinut. Ja ne olivat kauniita. Se oli pahin osa. Vaikka tiesin, mitä ne edustivat, vaikka ymmärsin implikaatiot, huomasin itseni tuijottavan objektilaseja, tuntikausia, ihmettellen monimutkaisia kuvioita ja kuinka valo leikki läpinäkyvien rakenteiden läpi. Ne elivät tavalla, jolla ihmissolut eivät koskaan eläneet, animoituna tarkoituksella, joka meni pelkän biologisen toiminnan tuolle puolen. Jokin sisälläni tiesi, että tämä oli muodonmuutoksen alku, jota mikään lääketiede ei voinut kääntää. Prosessi, joka saattoi päättyä vain yhdellä tavalla. Keho muistaa kivun, mutta nyt kipu on vain toinen tunne. Ensimmäinen merkki todellisesta muodonmuutoksesta ei tule huudoilla tai paniikilla, vaan oudolla helpotuksen tunteella. Kun ensimmäinen turvotus ilmestyy oikeaan käsivarteeni, kohonnut kyhmy, joka sykkii vihreässä loistossa ihon alla, odotin kidutusta. Sen sijaan tuli lämmin nukuttava tunne, ikään kuin kudos itse nauttisi metamorfoosistaan. Iho kyhmyn ympärillä alkoi pehmetä, ei kuin tartunnassa, vaan kuin kypsä hedelmä. Ja kun painoin sitä varovasti, tihkui paksu kullanvihreä neste, joka haisi myskiltä ja mädältä ja joltain oudosti houkuttelevalta. Viikon sisällä oli ilmestynyt lisää turvotuksia. Ne muodostivat kuvioita käsivarsiini ja jalkoihini, ikään kuin ne seurasivat verisuonten karttaa, perverssi kukinta, joka levisi verisuonijärjestelmäni läpi. Ihoni alkoi saada vihertävän sävyn, ensin niin heikko, että saatoin syyttää sitä alakupolin valaistuksesta. Sitten selvemmäksi, merivihreä sävy, joka muistutti vanhaa kuparia. Peiliin katsominen muuttui rituaaliksi ja kauhistukseksi. Joka päivä toi uusia muutoksia. Silmäni ottivat kellertävän sävyn, ei keltaisuus vaan jotain syvempää, ikään kuin itse väri olisi tartunta. Suuni maku muuttui jatkuvasti makeaksi, mädäksi mauksi, joka ei vieraantunut niin paljon kuin aloin odottaa sitä. Syön ruuan maistui tasapaksulta, elottomalta verrattuna rikkaaseen monimutkaisuuteen, jota löysin omasta hajoavasta kudoksestani. Kun ensimmäinen nurglingi ilmestyi, se ei ollut shokki, vaan odotettavissa oleva paljastus. Olin asettanut lansetit leikkaamaan erityisen suuren märkivän haavan käsivarresta, odottaen tavanomaista märkää sisältöä. Sen sijaan kyhmy repeytyi ja pieni olento tuijotti minua takaisin. Ei suurempi kuin kämmen, se oli pahantahtoinen parodia pienestä lapsesta, vatsallinen ja hymyilevä, sen iho sama vihertävä sävy kuin omani oli tulossa. Se ei hyökännyt minuun. Sen sijaan se lauloi, korkea gigle, joka oli sekä ilkeä että jotenkin myös hellä. Ja sitten se juoksi pois ilmanvaihdon aukkoon, jättäen minut seisomaan verellä ja nesteellä kastellussa lattialla. Tajuten, että kehoni ei enää ollut vain omani, vaan siitä oli tullut koti, pesimäalue, jolle jotain muuta kuin ihmistä. Kiinnioton välttäminen tuli ensisijaiseksi. Klinikan muut työntekijät olivat alkaneet huomaamaan.
Potilaat vetäytyivät taakseni, kun astuin huoneeseen. Heidän nenänsä rypistyivät hajusta, jonka en voinut enää peittää desinfioinnilla. Esimieheni, vanhempi lääkäri, joka oli nähnyt 40 vuotta kupolin raakaa todellisuutta, kutsui minut konttoriinsa. Hänen silmänsä olivat täynnä jotain, joka näytti huolestuneen myötätunnolta ja kasvavalta kauhistukselta. Hän kysyi minulta, olinko sairas. Hän tarjoutui järjestämään siirron ylemmille tasoille, parempaan hoitoon kuin mitä voisimme koskaan tarjota täällä alhaalla. Näin hetkessä 2 polkua levittäytyvän eteeni. Voisin pyytää apua, alistua lääketieteellisen intervention myötätuntoon ja väkivaltaan. He leikkaavat, poltavat, puhdistaisivat, yrittäisivät palauttaa minut johonkin muistumaan siitä, mitä olin ollut. Ja kaikki sen aikaa kipu palaisi. Kaikki vuodet työskennellessä tässä kauheassa paikassa, jokainen vanha vamma ja krooninen vaiva, kaikki palaisi kerralla, kun isoisän armollinen nukutus otettaisiin pois. Vai voisin hyväksyä? Antaa lahjat olla lahjoina. Lopettaa taistelu ja antautua muodonmuutoksen vääjäämättömyyteen. Hymyilin hänelle ja sanoin, että kaikki oli hyvin. Vain stressi, sanoin. Vähän yliuupumusta. Otan muutaman päivän lomaa. Uskokoon, että hän halusi uskoa minua. Hän nyökkäsi, helpottunut, ettei hänen tarvitisi tehdä vaikeampia kysymyksiä ja päästä minut menemään. Päivät sulautuivat yhteen, kun muodonmuutos eteni. Työskentely klinikalla muuttui yhä vaikeammaksi, ei siksi, että kykyni olisivat heikentyneet, vaan siksi, etten voinut enää teeskennellä normaalius. Potilaat kieltäytyivät kosketuksistani. Työtoverit löysivät tekosyitä olla eri huoneissa. Jopa kaupungin surkeimmat asukkaat, ne jotka olivat nähneet joka ikisen kauhun, jonka alamuoto elämä saattoi tarjota, vetäytyivät kun tulin lähelle. Olin tulossa pariaksi omassa maailmassani, mutta unissa, unissa, olin tervetullut. Isoisän puutarha kasvoi rikkaammaksi joka yö. Nyt näin muita vaeltajia, muita, jotka olivat hyväksyneet lahjoja. Jotkut olivat tunnistettavissa ihmisiksi, heidän piirteensä vielä läsnä rypistyneen lihan ja kasvaneiden kudosten alla. Toiset olivat menneet pidemmälle, muuttuneet joiksi kokonaan uudeksi, daemoneiksi, jotka hyppivät ja leikkivät märkivien puiden joukossa. Kaikki hymyilivät, kaikki olivat onnellisia, ja kaiken keskellä, kun uskaltauduin lähemmäs joka yönä, istui isoisä itse. En voi kuvailla häntä millään sanalla, joka tekisi oikeutta. Hän oli massiivinen, hänen lihansa pullistunut ja reikäinen, täynnä elämää jotenkin olemalla täynnä kuolemaa. Kun hän nauroi, ääni tuntui rinnassa kuin sykkivänä, jossa oli sekä lämpöä että mätänemistä. Kun hän katsoi minuun, tunsin rakkautta niin voimakkaana, että oli melkein sietämätön isällinen hyväksyntä, joka ei koskaan pyytänyt minua muuttamaan tai parantamaan, vaan vain olemaan, kuolemaan, mätänemään ja olemaan täydellisesti hyväksytty sellaisena. Kun Arbites saapui klinikalle, tiesin, että aika oli tullut. He tulivat panssaroiduissa ajoneuvoissa, heidät kannetaan suojatuissa puvuissa ja käsittelevät aseita, joita käytetään kapinoiden tukahduttamiseen. Heillä oli määräyksiä, he sanoivat. Raportteja tartunnasta, epäily korruptiosta. Kaikki henkilökunta pidätettäisiin ja tutkittaisiin. Näin pelon heidän silmissään läpi visiireiden. He tiesivät, mitä he kohtasivat, tai luulivat tietävänsä, ja se kauhistutti heitä. Olisin voinut mennä hiljaa. Osa minusta halusi vain lopettaa teeskentelyn ja antaa heidän tehdä, mitä he aikoivat tehdä. Mutta toinen osa, se osa, joka oli kasvanut vahvaksi näillä viikoilla ja unilla, kieltäytyi. En ollut rikollinen, en ollut sairas. Olin muuttumassa johonkin parempaan,
johonkin vapautettuun kipuvaivoista ja epätoivosta, joka määritteli ihmisen olemassaolon tässä kauhean kupolissa. Kun ensimmäinen Arbites otti kiinni käsivarresta, iho minne hän kosketti sihisi. Käsineet sulivat. Hän huusi ja vetäytyi, hänen kätensä jo paistunut märkivillä rakkuloilla. Muut nostivat aseensa. Ammuin ennen kuin he saivat mahdollisuuden ampua, mutta ammukseni ei olleet luoteja. Ne olivat jotain elävää, korruptioita, jotka minusta heitetty tahtoaani vastaan tai tahdon kanssa. En ollut enää varma. Ne osuivat Arbitessiin ja he alkoivat mullistua välittömästi, heidän panssarinsa krapula ja tahroutua, liha alla paistuva ja paistuva. He yrittivät ampua takaisin, mutta heidän kätensä kuristuivat paistuneiksi lihaipalloiksi, jotka eivät voineet pitää aseita. Jotkut yrittivät juosta, mutta lankesivat, kun heidän jalkansa muuntuivat kudoksiksi, jotka eivät enää tue painoa. Kesti vain minuutteja. Sitten he kaikki makasivat siellä, voihkivat ja paistuivat. Heidän kehonsa nopeasti menetän kaiken muistuman inhimillisestä muodosta. Seisoin heidän keskellään, hengästyneenä, kädet täynnä nestettä, joka ei ollut omani, ja tunsin ensimmäistä kertaa koko asian aikana todella pelottavaa. Ei sitä, mitä olin tulossa. Ei isoisän lahjoja tai daimoneja, jotka odottivat puutarhassa. Ei, pelkäsin, että en olisi riittävän vahva kantamaan tätä loppuun asti, että minun inhimillinen osani kieltäytyi ja jättäisi minut jumiin jossain puolivälissä, ei ihminen, eikä jotain muuta, vain kärsivä möhkäle lihaa ilman päämäärää tai paikkaa. Mutta pelko katosi, kun kuulin sen. Laulu, niin kaunis kuin kauhea, joka nousi kuiluista alakupolin syvyyksistä. Muut olivat kuulleet kutsua, muut olivat hyväksyneet lahjoja. Ja nyt he lauloivat yhdessä, harmoninen ääni, joka kantoi sanoja, jotka eivät olleet millään tunnetulla kielellä, mutta jotka jokainen kuulija ymmärsi täydellisesti. Se oli kiitoslaulua, iloittelua, kutsu kaikille, jotka kärsivät, että tulisivat ja löydäisivät rauhan isoisän syleilyssä. Liityin lauluun. En voinut olla liittymättä. Ääni nousi kurkustani, rikkana ja paksu kuin märkä, mutta kantoi melodiaa, joka sai sydämeni, sen mitä siitä oli jäljellä, täyttymään sellaisella riemuilla, etten ollut koskaan tuntenut. Ja kun lauloin, viimeiset ihmisyyden siteet katosivat. Iho räjähti uusilla kasvustoilla. Luut uudelleen muodostuivat, venymään ja tihenemään malleiksi, jotka eivät koskaan olleet tarkoitettu kaksijalkaiselle apinan jälkeläiselle. Elimiä siirtyi, uusia muodostui vanhoja korvaamaan, kaikki ilman kipua, vaan nautintoa, joka oli melkein seksuaalinen koostumukseltaan. Kun muodonmuutos lopulta hidastui, seisoin klinikassa ei enää kuin ihminen, mutta ei vielä täysin jokin muu, joko. Arbites makasivat ympärilläni, paistuivat kumouksiksi, jotka aloittavat kohottamaan itsensä. Heidän omat muodonmuutoksensa alkaen, nyt kun isoisän kosketusta ei voinut kieltäytyä. Kupoli muuttui kaaokseksi seuraavien päivien aikana. Raportteja korruptiosta tuli joka tasolta. Ihmiset, jotka olivat olleet terveitä aamulla, paisuivat iltapäivään mennessä. Koko korttelit saivat karanteenin, mutta tartunta oli jo levinnyt liian laajalle. Ilmastointijärjestelmät, jotka kanavat kierrätettyä ilmaa miljoonien keuhkoihin, olivat tulleet vektoriksi, kantaen spooreja ja mikroorganismeja, jotka etsivät epätoivoisista isäntien. Ja siellä oli paljon epätoivoisia. Alakupolin asukkaat, jo rappeutuneita vuosikymmenien kovalta työlle ja kurjille olosuhteille, ottivat isoisän lahjoja innokkaasti, kun he ymmärsivät, mitä tarjottiin. Kipu loppuisi. Pelko katoaisi.
Heidän ei enää tarvitse kamppailla jokaisen päivän selviytymisestä hierarkiassa, joka ei koskaan välittänyt heidän kärsimyksistään. He voisivat olla jotain muuta, jotain vapaampaa, jotain rakastavampaa. Ylemmät tasot yrittivät pysäyttää leviämisen. He sulkivat siirtymisportit, lähettivät aseistetut joukkoja tukahduttamaan mitä he pitivät kapinana. Mutta miten taistellaan tartunnassa, joka tarjoaa rauhaa kärsimyksen sijaan? Miten tukahduttaa liike, jossa jokainen marttyyri vain levittää sanaa tehokkaammin kautta kuolemansa? Jokainen luoti, joka osui tartuttaneeseen lihaan, vapautti pilvispooreja. Jokainen räjähdys levitti tartunnalliset sirpaleet kaukaisiin kulmiin. Ja jokainen sotilas, joka tuli tarpeeksi lähelle taistelun takia, oli potentiaalinen muunnos. Heidän pelkonsa ja kipunsa tekee ne täydellisiä astioita isoisän rakkaudelle. Katson kaiken korkeammalta nyt. Nousen kautta kupolin kuilujärjestelmiin, mukana muut vasta muunnetut. Meidän kehomme enää tarvitsemme tikapuita tai portaita. Voimme ryömiä pitkin seiniä, vetää itsemme läpi kapeiden ilmasuonten, kulkea alueita, joihin mikään ihminen ei olisi koskaan mahtunut. Jaamme isoisän lahjoja, kun kuljetaan, kosketamme niitä, jotka eivät ole vielä heränneet. Kuiskaamme heille unissa, näytämme heille puutarhan kauneutta. Monet kuulevat ja tulevat vapaaehtoisesti. Jotkut vastustavat, taistellen jotain, minkä he näkevät kauheana, kun se todellakin on vain muutos, metamorfoosin siirtyminen yhdestä olemisesta toiseen. He kärsivät tarpeettomasti näistä pyrkimyksistä pysyä sellaisena, mitä he olivat sen sijaan, että hyväksyisivät, mitä he voisivat tulla. Mutta aika on meidän puolellamme. Ihmiset kehot oli rakennettu katoaa. Jokainen solut kantaa rappeutumisen siemeniä. Jokainen hengenveto tuo ne lähemmäksi lopullista epäonnistumista. Joten miksi taistella sitä vastaan? Miksi kärsiä vuosia hitaasta rappeutumisesta, kun voisit sen sijaan omaksua sen, muuttaa sen voimaksi, tulla yhdeksi kauniin kasvavan puutarhan kanssa, jossa kuolema ja elämä ovat yhtä ja sama asia? Ministeriö lähtee lopulta tietenkin. He saapuvat plaama-aseilla ja pyhinä symboleilla, heidän papinsa laulamassa litaniaa, kun he polttavat kaiken, minkä he ymmärtävät pilaatuvan. Tulen heidät ei satuta meitä, kuten heidän odottavat. Kyllä, se tuhoaa lihaan, mutta olemme pidempään kuin lihaa nyt. Olemme ideaa, tartuntaa ajatuksissa ja sieluissa yhtä paljon kuin kehoissa. Ja jokaisesta tuhosta kasvaa jotain uutta. Jokaisesta hiilestyneestä ruumista, joka oli kerran velimme tai sisaremme, nousee pilvispooreja leviämään pidemmälle, levittämään sanaa sanotummin kuin mikään saarna koskaan voisi. Näen, kuinka papit työntävät läpi ruumiiden loukkauksissa. Heidän varmuutensa rapautuu, kun he ymmärtävät, että tämä ei ole tavallisen kapinaa. Nämä eivät ole kulttistit hulluuttuneena kaaosilta. Nämä ovat entisiä kansalaisia, työntekijät ja perheet, jotka ovat löytäneet jotain heidän kauhean elämänsä keskeltä, joka toi heille rauhan. Ja kun jotkin papit alkavat kysyä miksi, kun he alkavat nähdä hymiä kasvoilla tuhoutuneilla, siemen istutetaan myös heihin. Tiedän, että se on vain ajan kysymys ennen kuin koko kupoli kaatuu. Imperiumiin reagoi lopulta ainoa tavalla se tietää miten ulkoisella tuhoamisella, koko maailman puhdistamisella planeetalta orbitaaliin pommituksesta. Ehkä he ovat oikeassa. Ehkä se on ainoa tapa todella pysäyttää leviäminen, kun se on päässyt tämän pisteen. Mutta edes se ei ole todellinen loppu. Isoisä ei elä kupolissa tai edes tällä planeetalla. Hän on olemassa Warpissa, ikuinen ja muuttumaton,
ja kaikki ne sieluja, jotka löysivät lohtua hänen omfamnisessaan, kuuluvat hänelle ikuisesti. Kun kuolemme, omia todellista, kun viimeiset kehonosastamme murskataan olemattomaksi, me syntymme uudelleen hänen puutarhassaan. Muutamme demoneiksi, plague bearersiksi, great unclean onesiksi, tai jollain muuksi muotoon, joka palvelee hänen tarkoituksiaan paremmin. Olemme hänen lapsia, ja hän ei koskaan hylkää meitä. Ajattelen takaisin elämään sen aikainen. Jatkuva turhuuden varasi pysymään hengissä, jossain sieteli marginaalisesti elämääksi. Pienet julmuudet ja suuremmat väkivalta, jotka määrittivät alakupolin olemassaoloa. Loputtoman toivottomuuden tietäminen, että mitään muuttaisi ja että lopulta, väistämättä, kehosi antaisi periksi ja kuolisit huoneistotyöyksikössä tai tehtaan lattialla ja korpusi luovutettaisiin lähimmään kierrätyslaitokseen ilman rituaalia tai muistamista. Miksi kukaan haluaisi palata siihen? Miksi pitäisi kiinni kärsivästä, kun vaihtoehto tarjotaan vapaaksi tästä ikuisesta kamppailusta? Isoisä ei lupaa paratiisia meidän ymmärryksemme. Hänen puutarhansa on repaleinen ja mutantti ja täynnä kauhujen ja ihmettä. Mutta se lupaa jotain arvokkaampaa kuin mukavuutta. Se lupaa kuuluisaa, hyväksyntää ja ennen kaikkea päätös pelkoon. Pelko kuolemasta kuljettaa ihmiset. Pelko epäonnistumisesta, epärelevantista, unohtamisesta. Pelko siitä, että kärsimys on tarkoitukseton ja että loppujen lopuksi oli enemmän kärsi kuin elää. Näitä pelkoja ruokkivat jokaisen päivän, joka kuluu, ja ne raskastavat elämän niin paljon, ettei sitä voi koskaan nauttia tai arvostaa. Mutta kun hyväksyt isoisän lahjoja, pelkot hiljanevat. Kuolema ei ole enää vihollisuus, vaan osa sykliä. Epäonnistuminen ei ole enää mahdollisuus, koska olet jo ylittänyt aina eniten, mikä voi mennä vikaan, ja löytänyt toiselta puolelta rauhaa. Et voi olla tarkoitukseton, koska jokainen hetki tapahtumista, luonnossi epäonnistumista, syöttää warp-energiaa, joka kiertää isoisää ja tekee hänestä vahvemman. Plague Marines, jotka ovat eläneet 10 000 vuotta, kantavat tämän valintansa joka päivä. Heidät voidaan teoriassa tappaa taistelussa. Heidän kehonsa tuhotaan ulkopuolelta, edes Nurglen kyvynkin säilyttää heitä. Mutta heidän sielunsa kuuluvat hänelle ikuisesti, ja kuolema antaa vain uudelleen syntymän puutarhassa. Monet heistä tuskin muistavat elämäänsä ennen muodonmuutosta. Tunteet ovat hitaasti mädäntyneet pois, vain jättäneet uskollisuuden isoisälle ja hajanainen halu levittää hänen lahjojaan. He eivät ole onnettomia. He ovat ulkopuolelta onnea ja onnettomuutta, elävät jatkuvassa hyväksyntitilassa, jossa jokainen kokemus on yhtä pätevä ja merkityksellinen. Kun he marssivat, he eivät levitä vihaa, tai vihan vaan jotain pelottavampaa, eräänlaisen kannustavan rakkauden, halua jakaa, mitä he löysivät kaikkien muiden elävien olentojen kanssa. He eivät näe itseään tuhoajina, vaan lähetyssaarnaajina, kantavia evankeliumia vapautumisesta, kuolevaisuuden pelosta ja kivusta. Tavallisille kultisteille ja tarttuneiden siviileille tie on erilainen, mutta lopullinen samanlainen. Jotkut eivät koskaan saavuta täyttä muodonmuutosta, kuolevat ennen kuin prosessi voidaan päättää. Mutta jopa kuolemassa he palvelevat, heidän kehonsa tulevat ravinteeksi isoisän puutarhalle. Heidän sielunsa multavat rikkaaseen kompostiin, jossa uudet daimonit idätyvät. Toiset selviävät ja tulevat eläviksi monumentteiksi hänen anteliaisuudelleen. Vaeltavat maallejen läpi ja levittävät tartuntaa yksinkertaisella läsnäololla. He muodostavat kultteja varjoissa,
kokoontuvat viemäreihin ja jätteisiin, missä he palvovat yhdessä, jakavat tarinoita heidän muodonmuutoksistaan ja suunnittelemaan, miten he voivat saavuttaa lisää toivottomia sieluja. He eivät ole organisoituja perinteisessä sotilaallisessa mielessä, mutta ovat yhdistettyjä jaetun kokemuksen ja yhteisen uskollisuuden kautta. He ovat isoisän lapsia ja he ovat löytäneet kodin hänen mätänevästä syleilyssä tavalla, miten imperiumilla ei koskaan voisi tarjota heille. On niitä, jotka argumentoivat, että isoisä on vähiten pahan kaos Jumalasta, että hänen rakkautensa on ainakin aito, vaikka se on perverssi. Khorne ei välitä seuraajistaan tuolla puolelta heidän kykyään tappaa. Tsench käyttää kultiestisiään nappuloina loputtomissa suunnitelmissa ilman huomiota heidän hyvinvoinnille. Slaanesh syö palvojansa, kunnes mitään ei jää jäljellä. Mutta isoisä todella rakastaa lapsia. Hän haluaa heidän selviävän, kukoistavan omalla tavallaan, löytää lohduttaa hänen lahjoissaan. Hänen demoninsa ovat iloisia tai ainakin tyytyväisiä, hänen kuolevaiset seuraajat vapautetut kivusta, vaikka heidän kehonsa mätänevät. Se on pelottava muoto hyväntekeväisyyttä, parodia huolenpidosta, mutta se ei ole täysin ontto, ja se on ehkä mikä tekee hänestä vaarallisin kaikista. Sillä kun tarjous tulee, kun isoisä ojentaa massiivisen mätänevän kätensä sinua kohti pimeimmässä hetkessä, on niin helppoa ottaa se. Niin helppoa päästää irti pelosta ja kivusta ja hyväksyä hänen ikuinen syleilynsä. Ei ole paluuta, koska kukaan, joka todella ymmärsi, haluaa palata takaista. Olemme hänen nyt ja ikuisesti, ja puutarha kasvaa suuremmaksi jokaisella sielulla, joka ymmärtää totuuden. Rappio on väistämätön. Kuolema tulee kaikille. Mutta isoisän käsivarsissa sen ei tarvitse olla loppu. Se voi olla vain seuraava vaihe ikuisessa syklissä muodonmuutosta ja uudelleen syntymää. Ja se on kaikkein pelottavin kaikkiasta, että se todella on parempi tarjous kuin mikään muu Jumala voi antaa. Tervetuloa kotiin puutarhaan. Isoisä odottaa.